Lentokentän lähtöselvitys. Hyvää päivää. Haluaisin tehdä lähtöselvityksen. Totta kai, saisinko nähdä passinne? Kyllä, tietysti. Tässä on passini. Kiitos. Oletteko jo tehnyt verkkolähtöselvityksen? En valitettavasti ehtinyt siihen. Ei hätää, teen sen nyt nopeasti. Kiitos, se on hyvin ystävällistä. Lennättekö tänään yksin vai jonkun kanssa? Lennän tänään yksin. Selvä, onko teille Ruumaan menevää matkatavaraa? Kyllä, minulla on yksi iso laukku. Laittakaa laukku tähän hihnalle. Kiitos. Onko paino kunnossa vai liian raskas? Hetki, tarkistan painon nopeasti. Hyvä. Odotan. Kaikki on sallitun rajan sisällä. Hienoa, se ilahduttaa minua. Haluatteko ikkunapaikan vai käytäväpaikan? Jos mahdollista, ikkunapaikka kiitos. Onnistuu, yksi paikka on vielä vapaa. Täydellistä kiitos. Tässä on nousukorttinne ja laukukuitti. Paljon kiitoksia. Porttinne on A2, terminaali 1. Milloin nousu alkaa? Noin 40 minuutin kuluttua. Selvä, menen nyt portille. Hyvää matkaa ja mukavaa lentoa. Kiitos avustanne. Turvatarkastus. Anteeksi, missä on turvatarkastus? Menkää suoraan eteenpäin ja sitten oikealle, siellä näette sisäänkäynnin. Kiitos paljon, olen tänään ensimmäistä kertaa tällä lentoasemalla. Ei hätää, moni on täällä ensimmäistä kertaa. Pitääkö minun ottaa jotakin pois laukusta? Kyllä, ottakaa tietokone ja kaikki nesteet esiin. Selvä, minulla on kannettava ja muutama pieni tavara. Laittakaa tietokone omaan laatikkoon. Entä takki? Kyllä, laittakaa myös takki ja vyö pois. Hyvä, teen sen nyt vaihe vaiheelta. Hyvin menee, ottakaa rauhassa aikaa. Onko kaikki oikein? Melkein. Onko teillä vielä nesteitä? Kyllä, pieni pullo vettä. Laitakaa pullo läpinäkyvään pussiin. Selvä, minulla on pussi mukana. Hienoa, laittakaa kaikki tavarat hihnalle. Onko tämä oikein vai puuttuuko jotain? Kyllä, kaikki on kunnossa. Mitä teen seuraavaksi? Kävelkää läpi portista, kiitos. Hyvä, menen nyt rauhassa läpi. Hetkinen, kiitos. Onko kaikki kunnossa kanssani? Kyllä, kaikki on kunnossa, voitte jatkaa. Mahtavaa, se kävi tosi nopeasti. Voitte nyt ottaa tavarat ja jatkaa matkaa. Kiitos avusta ja kärsivällisyydestä. Boarding. Anteeksi, onko tämä Rovaniemen lennon boarding? Kyllä, olet oikeassa portilla. Hienoa, en ollut ihan varma. Ei hätää, se käy monelle matkustajalle. Voinko jo nousta koneeseen vai pitääkö odottaa? Aloitamme pian boardingin, kestää vain pari minuuttia. Selvä, jään tähän odottamaan. Missä boarding-ryhmässä olet? Luulen olevani ryhmässä B, mutta en ole varma. Katso hetki boarding-korttiasi. Joo, tässä lukee ryhmä B. Hienoa, silloin olet pian vuorossa. Milloin tarkalleen voin nousta koneeseen? Ensin kutsumme ryhmän A, sitten heti ryhmän B. Hyvä tietää, seuraan tarkasti. Pidäthän boarding-kortin ja henkilötodistuksen valmiina. Kyllä, minulla on ne jo kädessä. Erinomaista, näin se sujuu nopeammin. Se on kätevää. Ryhmä B voi nyt nousta. Loistavaa, menen nyt. Hyvää lentoa. Kiitos paljon. Ongelma istumapaikan kanssa. Anteeksi, luulen, että tämä on minun paikkani. Mikä paikkaasi numero on? Minulla on paikka 12A ikkunan vieressä.
Ai, sitten istun tässä väärässä paikassa. Ei hätää, niin voi käydä. Katson nyt nopeasti omaa nousukorttiani. Ei kiirettä, minulla on aikaa. Ahaa, paikkani on 12C. Se on toisella puolella. Sitten kaikki on selvää. Menen heti omalle paikalleni. Kiitos paljon. Lennätkö usein lentokoneella? Kyllä lennän melko usein. Lennän tänään ensimmäistä kertaa yksin. Se on jännittävää, mutta myös hieman outoa. Kyllä, olen vähän hermostunut. Ei hätää, se on ihan normaalia alussa. Onko sinulla vinkkiä minulle? Ole vain rento ja kuuntele kuulutuksia. Se kuulostaa hyvältä. Ja nauti vähän lennosta. Kyllä, yritän. Tarvitsetko apua matkatavarasi kanssa? Kyllä, se olisi tosi ystävällistä. Nostan sen nopeasti ylös. Kiitos paljon ja se auttaa minua paljon. Lento on myöhässä. Anteeksi, tiedätkö miksi lento ei ole vielä lähtenyt? Kyllä, kuulin juuri kuulutuksen. Mitä sanottiin? Lento on valitettavasti myöhässä teknisen vian takia. Voi, se ei ole hyvä. Niin, mutta parempi, että kaikki on turvallista. Totta kai. Tiedätkö, kuinka kauan meidän pitää odottaa? Luulen noin tunnin. Se on pidempi kuin luulin. Niin, mutta se voi kestää kauemmin. Toivottavasti ei. Täytyykö sinun ehtiä jatkolennolle? Kyllä, minulla on toinen lento myöhemmin. Sitten se on tosi stressaavaa. Niin, toivon, että ehdin ajoissa. Voit ehkä kysyä henkilökunnalta. Se on hyvä ajatus. Minä odotan ja luen hieman. Yritän myös pysyä rauhallisena. Se on tärkeää tällaisissa tilanteissa. Niin, stressi ei auta. Aivan, voimme vain odottaa. Toivottavasti saamme pian uutta tietoa. Luulen, että he kuuluttavat pian. Sitten kuuntelemme tarkasti. Niin, ja pysymme rentoina. Kadonnut matkatavara. Anteeksi, luulen, että matkalaukkuni ei tullut perille. Katsoitteko jo matkatavarahihnalta? Kyllä, odotin kauan, mutta laukkuni ei ole siellä. Olen pahoillani, näin käy joskus. Mitä voin nyt tehdä? Meidän täytyy tehdä katoamisilmoitus laukustasi. Mitä se tarkalleen tarkoittaa? Kirjaamme tietosi ja etsimme laukkusi. Hyvä, se kuulostaa hyvältä. Onko sinulla matkatavaran numero mukana? Kyllä, tässä on lippuni tarra. Hienoa, se auttaa paljon. Milloin saan laukkuni takaisin? Usein se löytyy 1 tai 2 päivän sisällä. Toivon sitä todella. Minne tuomme laukun, kun löydämme sen? Hotelliini Helsingin keskustassa. Ei ongelmaa, toimitamme sen suoraan sinne. Se on hyvin avuksi. Onko laukussa tärkeitä tavaroita? Kyllä, muutama vaate ja henkilökohtaista tavaraa. Silloin voit saada pienen korvauksen. Hyvä tietää. Me hoidamme asian ja otamme yhteyttä sinuun. Kiitos paljon avustasi. Tulli. Hyvää päivää. Pitääkö minun mennä tästä tullin läpi? Kyllä, tulkaa hetkeksi luokseni. En ole varma, mitä pitää tehdä. Ei hätää, selitän sen teille. Kiitos, tämä on minun ensimmäinen ulkomaan lentoni. Onko teillä jotain tullattavaa? En usko, minulla on vain omia tavaroita. Oletteko ostaneet lahjoja tai elektroniikkaa? En ostanut mitään uutta. Kuinka paljon käteistä teillä on? Vain vähän rahaa lomaa varten. Se on kunnossa. Pitääkö minun avata matkalaukku? Kyllä, avatkaa se hetkeksi. Hetki, avaan sen nyt. Kiitos,
katson vain nopeasti. Onko kaikki kunnossa? Kyllä, en näe mitään erikoista. Hyvä, se rauhoittaa minua. Voitte sulkea matkalaukun. Paljon kiitoksia. Matkustatteko ensimmäistä kertaa ulkomaille? Kyllä, siksi olen vähän epävarma. Se on ihan normaalia alussa. Kiitos avusta ja kärsivällisyydestä. Ei mitään, voitte nyt jatkaa. Kiitos, mukavaa päivää. Taksi. Hyvää päivää. Voisitteko ajaa minut keskustaan? Kiitos. Totta kai, nouskaa kyytiin. Kiitos paljon, saavuin juuri lentokentälle. Tervetuloa. Oliko teillä pitkä matka? Kyllä, lento oli melko pitkä ja olen vähän väsynyt. Ymmärrän sen hyvin. Kuinka kauan matka kestää suurin piirtein? Liikenteestä riippuen noin 20–30 minuuttia. Onko nyt paljon liikennettä? Vähän, mutta se sujuu. Hyvä juttu. Onko teillä tietty hotelli? Kyllä, minulla on osoite puhelimessani. Voisitteko näyttää sen minulle? Kiitos. Tässä, olkaa hyvä. Hienoa, tunnen sen hotellin. Mahtavaa, pääsen sinne nopeasti. Oletteko käyneet tässä kaupungissa ennen? En, tämä on ensimmäinen vierailuni. Sitten täällä on paljon nähtävää. Kyllä, odotan sitä innolla. Haluatteko ravintolasuosituksia? Kyllä, oikein mielelläni. Keskustassa on monia hyviä paikkoja. Kuulostaa hienolta. Olemme melkein perillä. Täydellistä, kiitos kyydistä.